Morjesta kaikille, että tänään me kuvataan teille uutta vertaa tässä videossa, mutta täällä kerran FIFA 21. Ja tänään tulee toinen video jopa, ja se on tosiaan tämmönen pieni back opening, ja mä otan yksi player pick, sit mulla on Mäki Matsap, se eli kaikkien tehtävien niinku ne palkinnot, ja sitten tommonen, mikä tänään tuli, semmonen Future Stars Challenge, missä tuli myös Untradeable Prime Gold Players Back. Mutta ekana avataan yksi tämmönen, minkä mä tein just äsken. Ja miettikää, kaksi videota tänään on tullut nytten. Mutta tästä ei tullut mitään. Eli ootteko sille osa, kun mä tein kaksi videota juuri teille. Kuten huomaatte, mulla on 110 tonnia. Ja näihin SPC:in meni yhteensä 60 tonnia. Vähän liikaa. Et mitä näiden hinta oikeesti on. Mutta mä nyt tein tämän ihan vaan teidän vuoksi. Avataan ekana huonoin päkki, eli Jumbo Gold päkki. Eli avataan se. En tiedä, onko tää huonoin, mutta avataan kuitenkin tää. Ja tota joo, tästä videosta saattaa tulla aika lyhyt, mutta toivottavasti se ei haittaa, koska tota... Ootte varmaan kuitenkin ihan iloisia, että tästä tulee kaksi videota. Ja Hilton, aivan luistavalla peissillä. Miettikää miten nopea kaveri. 33. 33 pace, ai että. Joo, no ei ole kauhean erikoinen päkki. Ja joo. Ja oikeastaan se kyllä yksi tota... Ei CDMstä CMX maksaksa, mutta oho! No se on semmonen 3 tunnin lappunen. Myydän se nyt tästä heti alku. Mutta... niin sen takia mulla on 50 tonnia, mä käytin 60 tonnia. Ei, muuta olisi mennyt 50 tonnia, mutta mä ostin ihan vahingossa 10 tonnia meidän pelaaja. Se oli vähän... Se oli vähän hauska tilanne. Ei se oikeastaan niin paljon olisi haittaa. Jos otetaan vaikka Procolipilis Back, mä veikkaan, että tää on sitä huonompi... Eku, hetkona. Joo, no tää on sinänsä kyllä huonompi. Joo, kun sä saa vaan yhden rare pelaajan vaan. Ei volkauttia. No kuitenkin taulut, ihan kova. Katsotaan kaikkea sieltä tulee. Espanja. Maalivahti, se on... Ei oo Asenio, vaan se on... Sitä... Nio Aitor. Joo, no ihan hyvä kyllä taulupelaaja. Taulupelaaja 83, mun ensimmäinen taulupelaaja näissä väkeissä. Aika kolme espanjalaista. Myyköhän tää Aitor mitä? Joku siellä näköjään myi, varmaan se... Vaskeesta jotain. Oho, no on tää 3 tonnin lappunen myös. Kuten se tota... Noin... Position muuntaja vai position modifieri. 2,5 tonnia se noin myynyt aika nopeasti. Muut ei varmaan myy mitään. Ei varmaan. Sitten avataan se tota Small Rare Gold Place Pack. Kata mitä tulee täältä. Tuleeko walkouttia? No ei varmaan, joo ei. Ei se haittaa. Taas taulut. Oho, kova, kova. Se on Brasilia CDM, ei pula Fabinho, joten se on Fernando. Se on aika lähellä kuin... aika lähellä kuin Fabinho. Ei, ei se mitään. Aika hyvä oikeastaan päkki tää Fernando. Ei sen varmaan. No myisi sen 4K. Heitetään tää vaikka sillä. 4,5 vaikka. Halutaan, että tää myy. Noin. About sitten Korea. Myytkö sinä mitään? Sinä myyt noin. Myydään sutkin vaikka 3K:lla. Noin. Muutama. Pitää ne vaan klubissa. Sitten. No niin, se myy näköjään heti. Sitten tehdään Prime Gold Players Back. Sitten me tehdään tämä ja sitten Mega Back. Prime Gold Players Back. Sitten seuraavana. Katsotaan mitä täällä tulee. Tuleeko sieltä tauluja tai walkouttia. Ei tees tauluja. Mutta ei se mitään. Saatiin kuitenkin 2 taulua äsken. Se ei ollenkaan haetta. Tedrun lepi on Baumani Poulsen. Mykään Bauman mitta. Eikö niin? Hänet voi myydä, että hän on untradeable. Joo, no ees pitää. Jedlin on näköjään vaihtanut peli... Eiku tuon maa... Eiku maata siis. Jedlin on näköjään vaihtanut joukku, että se oli ennen Newcastlessa. Ja sit avataan tämä. Sitten vika megapäkki. Megapäkkikin on... Nää loput on sitten ihan tradeable. Tää on taulut. Hyvä, kun mä sain muuten sitä huono päkki oli, mutta on... Ei ole Alexander Arnold, vaan Trippieri. Joo. Ei jos voinut olla Alexander Arnold, koska se on walkoutti. Niin se oli hauska, että mä sain huonoimman pelaajan. Tai huonot pelaajat tosta... Mikä se on? Antrenopupäkistä. Se oli aika hyvä, hyvä tuuri vähän niinku. Ja tässä on viina tää skill move, sit El Sharami. Mä muistan, tää oli ihan, ihan lupaus oli, mutta ei tää kyllä kauhean hyvä. Hyväksi pärjänny. Ei tää varmaan myykkää mitä. Ei. Ei se myy mitään. No enää muutkaan kyllä myy mitään. Myykään tripperkään yhtään mitään, en usko. No, sekin on semmonen 5K. Ei tässä vaikka 4,5 kolonia ainakin myy.
Noe. Ja muut laitan klubiin. Mä en nyt ihan näitä koinsseja saa tietenkään takas näistä. En olettanutkaan, koska ei tästä tulekaan mitään. Tästä ei varmaan tule tauluja edes, mistä vetoo. Ei tuu puolkauttia, no taulut sentään tulle. Ihan hyvä. Espanja, CM. No jo, hei. Ei, ei, 83. Ei, 85. Pareho. No joo, on iso reitet kyllä joo, mut ei tää varmaan kyllä ihan... Ihan rahoja tuo kuitenkaan takas. Mut katsotaan, minkä hintainen tää nyt on. No se on joku semmonen 6... No 16 koo, eli pistetään vaikka 15 koolla, niin ainakin myy. Ainakin myy aika nopeasti, että 15 koo siitä. Noin. Ruben Neves. Sinua en tarvihe, tai siis on klubiin kyllä tietenkin, mutta... Myy mitään. Amrabd, mikä sekin onkaan, ja sit mitä sitä muuta täällä on. Täällä on CMS, CDMX, myytkö nää mitään? Sä myyt semmosen tonnin. Myydään sutki pois tästä. En sua kuitenkaan tarvi mihinkään. Ja nämä ei myy ikinä mitään, mä tiedän sen. Kaksi duplikeittiä, mutta ne ei näkään ole mitään pelaajia, vaan ne on Patke ja Tifo. Joo. Tehdään nyt vielä yksi tota player pikki, koska tota se on ihan mukavaa tehdä näitä. Ja tosiaan toivottavasti olette ihan kiitollisia tai iloisia siitä, että niin kaksi videota, en tiedä, vielä kaksi back openingin samalla päivänä. Että se oli ihan kiva varmaan ehkä. Tehdään tää nyt ihan nopeasti, mä en nyt tässä skippaa mitään, että mä vaan kuvaan tän. Eli, ja. Pum. Se on 30, ja nyt me avataan kolme player pickiä, sitten lopetetaan tää video tehdä. Eli ihan kohta. Eli nyt nämä kolme. Otetaan tää keskimmäinen ensimmäisenä, koska miksi ei. Ensimmäiset tulee... Oho! No tää on ihan hyvä. Saatiin myös pareja äsken, mutta... Sommer totta kai, se on iso rated. Aika kova kyllä sinänsä, koska Se on Joo, iso rated menee aika hyvin. Oho! Taas on se iso reitti. Niin niinku hyviä on, mut siis oho. Toinen iso reitti pelaaja. Joo, ja sit vielä viimeinen. Ei, tästä ei varmaan tule mitään hyvää. No ei, mut 83 juo kansalo ihan hyvä sekin. Nää todellakin menee hyvin SPC:ihin. Todella, todella hyvin. Veikkaan, että huomen kun alkaa noin uusi season, niin silloin tulee muuta semmoni, mihin tarvii iso, niinku, mitä ne on kalliita. Tai iso reitti pelaaja. Niin mä veikkaan, että semmosia tulee. Et, niin. 4,5 tonnia ja 3 tonnia. No, myydän nää 2 tonnin nopeasti. Ihan nopeasti. Pistän toi tonne. No mä nyt ehkä nyt ei myydä kaikkea, mutta nyt. Mun tii kattoo, näyttää teille, mikä suuri reittis pelaaja mulla on, niin kuin mitä voisin käyttääkin SPC:ssä, kun tulee jotain. Semmosia, mistä voisi tulla jotain. Chiellini, Fabinho, 2, 3, 4. Ainakin 4. Ja sitten Informi 5. Ja sitten 83 ja 2. Eli ihan hyvät kyllä. Voin sitten käyttää niihin SPC:ihin. Mut joo, tämmönen ekstra video tuli nyt tänään, eli kiitos kun katsoitte tätä videoa. Muistakaa painaa sitä tykkää, sitä tilata ja kommentoida. Ja mutta näen seuraavan videon parissa. Moikka! Moi!